Moi vaan kaikille meikäläinenmasterille. Tosiaan nyt ennen kuin tämä video alkaa, niin tämmönen tosi nopea juttu. Elikkä mä en oo ikinä käyttänyt videon tekemiseen näin paljon aikaa, tai niinku jälkityöhön, editointiin ja muuhun, pätkimiseen sun tämmöseen se, niin, ja pikkukuvan tekemiseen etenkin siihen. Niin muistakaa tykätä tästä videosta oikeasti nyt, niinku näyttäkää, että te niinku arvostatte tätä mun työtä ja muutakin. Se ei auta, se ei käytännössä auta mitenkään, mutta mä näen vähän niinku, että kiinnostaako ihmisiä ja tämmönen. Vai että eikö mä tätä ihan turhaa. Ja jos tykkäsit, niin ehdottomasti muistakaa tykätä, ja nyt mä annan teidän katsoa tämän videon. Oikein paljon tervetuloa kaikille. Tänään me pelataan Outlastia. Ja kyllä, mä olen tästä joskus tehnyt yhden videon aikaisemminkin. Mutta siinä kävi sit silleen, että koska kovalevy sanoi box box, niin se peli sit katos. Eli jos et oo kattonut sitä vanhaa videota, niin mä en suosittelekaan. Jos ootte, niin hyvä teille. Tästä videosta tosiaan tulee vähän erilainen kuin mun videoista yleensä, koska mä aion editoida tätä. Voitteko kuvitella? Minä editoida. Ja tää videon pikkukuvakin, mä en oo ikinä käyttänyt pikkukuvaa näin paljon aikaa. Miten mä jätin tässä? Ja mä oon pelannut tätä siis vähän aikaa, eli mä tiedän vähän sen alusta, mitä tässä tapahtuu. Mutta siis en paljon, mä en muista kovin paljon, ja siis todellakaan en pitkälle pelon, varmaan 20 minuuttia tai tämmöstä. Outlast contains intense blah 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 blah. You are Miles Upshur, an investigative reporter whose ambition is about to earn him an intimidate tower of hell on earth, always willing to risk digging into the stories no other journalist would dare investigate. You will seek out the dark secret at the heart of Mount Massive Asylum. Stay alive as long as you can, record everything. You are not a fighter. To navigate the horrors of Mount Massive and expose the truth, your only choices are run, hide or die. Eikä me ei olla taistelijoita, sitä he sanoo. Ja siis, jos joku ei nyt kovin paljon englantia ymmärrä, me ollaan siis reporttereita, lehtimiehiä. Ja me ollaan menossa jonnekin entiseen mielisairaalaan, mistä liikkuu kummia tarinoita. Jep. Se olisi semmonen tarina. Tässä on joku viesti. Okei. Okay. You don't know me. Have to make this quick. They might be monitoring. I did 2 weeks of software consult at Murkoff Psychiatric System facilities in Mount Massive. All sorts of NDAs I am very much breaking right now, but seriously, fuck those guys. Terrible things happening there. Don't understand it. Don't believe half of the things I saw. Doctors talking about dream therapy, going too deep, finding something that had been waiting for them in the mountain. People are being hurt, and Murkoff is making money. It needs to be exposed. Okei. Sitten otetaan kamera. Vähän battereita. Se pistetään päälle. Hienolta näyttää. Tässä on rightbook. Event recorded. Okei, eli mitäs täällä on? I start feeling sick just looking at this plate. Mount Massive Asylum. Sat down amid scandal and government secrecy in 1971. Reopened by Murkoff Psychiatric Systems in 2009, under the guise of charitable organization. Cell phone reception cut off am I loud? More like a jammer than lost signal. The Murkoff Corporation has a long track record of disguising profit as charity, but never on American soil. Whatever they thought they could get out of this place has to be big. Might finally be the story that breaks the bastards. Eikä me ollaan siis selvittämässä jotain tämän paikan niin kun... Hei, tuolla on muuten joku. Tästä tuli joku juttu. Ei kun tää on tää sama vai? Tuolla ikkunassa oli äsken joku. Hold down left shift. Me holdataan alas left shifti. To crouch hold... Ah joo, kato tuolta. Ryömitään. Tuolta muistaakseni piti kiipeillä. With the camcorder active, you can zoom in and out with mouse scroll up and mouse scroll down. Tämä selvä. Kyllä se on näköjään. Noniin. Ei valot. Ah, when your camera is raised. Okei, okay, eli tällainen saatiin sen night vision päälle. Note that the night vision uses battery life. Manage it well. No tarvitaankohan me? Ei näköjään. Eli tätä aukastaan. Eiku ei, ei, ei. Minä sä katosit? Ovi. Please. Tonne ei päästä. Tonne ei myöskään päästä, eli tää on meidän ainoa vaihtoehto. Okei. Okay. Täällä on verta. Pitääköhän tästä mennä? Täällä on joku vihkonen. Täällä on joku dokumentti.
Juu, hieno. Se oli hauska juttu se. Tonne me ei olla menossa. Vai ollaanko sittenkään? No se on lukossa, emme pääse. Elikkä mä en tullu luultavasti pelästymään. Se taisi olla tämä. Kyllä. En pelästy. Mut nyt tän jälkeen mä tiedän vielä yhden jumpscaren. Sen jälkeen mä en tiedä enempää. Mistä me saatiin? Tosta me saatiin tämä. Okei. Okay. Kiva. Tää musiikki on tosi painostava. Ahaa. Mitkä? The variants. You can't fight them. You have to hide. You can't unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of this terrible place. Tätäkö mä kans ihmettelin, että miksi ei vaan lähde takaisin samaan reittiä? Tää on niinku tässä vaiheessa mä olisin ainakin lähtenyt ihan häntä kinttujen välissä. Nyt me ymmärretään, miten täältä pääsee pois. Okei, okay, eli sä oot semmonen variantti varmaankin. Sä olit just äsken siinä, minne sä katosit. Se just äsken oli tässä. Ja tässä kohtaa tulee toinen jumpscare. Tätäkään mä en pelästy. Ja niin, nyt sitten niin mitä. Tän jälkeen mä en oo. En muista enää niitä jumpscareja siis. On mä vielä jonkun aikaa tästä pelannut, mutta. Sä oot tää outo jätkä. Ketä sinä olet? Kuka minä olen? Keitä me olemme? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Okei, no mä vartioin elämääni. Minä teen sen suurella kunnialla. Aha. Kappas. Tällä jäbällä on käynyt vähän huonommin. New objective. Escape the asylum. Access security control to unlock the doors. Okei. No, sulla on käynyt niinku oikeesti köplästi. Oikeesti köplästi. Sulle sama juttu. Missä näitten ihmisten päät on? Sinultakin. Täällä on niinku... Oota, mikä se mun objektiivi oli? Niinku... Joo. Hey, onks nää mun? I'm inside, bodies everywhere. Blood, burn marks, heads lined up like bottles behind a bar. Dead Murkoff scientist hung from the ceiling. The badges say Murkoff Advanced Research System, blah, blah, blah. How did Murkoff think they would make money off a building full of crazy people? En tiedä miten hän saa rahaa siitä. Tullaan sisään. Tällä jäbällä oli se kortti, mikä me tarvittiin. Keycard for security control. Nice. Sitten lähdetään takaisinpäin. Inventory the keycard for security control. Jep. Tiedän. Nyt niin kuin... Oh god. Se meni tonne, mennään perään. Tää on se juttu. Me nähdään mörkö, niin me vaan juostaan perään. Tää muuten oli se paikka, minne meidän pitää mennä. Muistan sen. Okay, en muistanut, mutta oli se security, niin ehkä se oli se. Sitten mennään vähän pelailemaan. Palataanko me League of Legendsia? Pistetään lolit käyntiin, niinku. Eikö? Ei näköjään. Ei pelailla lolia näköjään tänään. Jaa, haskata, tää on tää jäbä. Ja sit se tekee näin. Tietysti se tekee näin. Basement. Kaappi, piiloon heti. Hide in the locker, don't try to fight. Minähän en sit tappele. Tänne on joku nyt tulos kova vauhti. Kato, terve! Tänne on Jyrki. Jyrki, hei. Ei oo he...
Hei Jyrki, ei oo kivaa tollain kiusaa kavereita. Ei tiedä kattonut tänne kaappiin. Tietysti se ei katso tänne kaappiin. Se on tyhmä. Nyt jos mä olisin radikaali jäpä, niin mä lähtisin heti, mutta mä en oo ihan niin radikaali. Mä otan vielä hetkisen. Menisikö nyt? Kiitos. Nyt me voidaan niinku lähteä. Ei kukaan, tämä on ei kukaan. Turn on the two gas pumps and the main breaker to restart the generator. Meillä on kaksi kaasupumppua. Tavoitteena, onks täällä? Tossa on ovi ja tässä on ovi. Okei. Okay. Eiku hei, tää me voidaan kyllä pitää. Tästä on. Onko se on lukossa? Sinne me ei päästä. Okei, okay, nice. Elikkä täällä on tämmönen kaasupumppu. Aukeiskohan nyt se toinen ovi? Mä tykkäisin siitä, että se aukeis. Hirk. Nyt. Me mennään vaikka sit tänne. Joo, se tuli tänne. Mä niinku tiesin tän. Tää ei auta mitään, okei. Okay. Nyt se tulee taas tohon kattomaan. Pääsee jatkamaan. Kaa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